Aurora Power Trains on 2017 perustettu yritys, joka suunnittelee ja rakentaa eSled-sähkömoottorikelkkoja täällä Rovaniemellä. Ja lisäksi meillä on Aurora Emotion -aputoiminimi, joka on maailman ensimmäinen sähkömoottorikelkka safareiden tarjoaja. Haluamme osaltamme olla edistämässä vähähiilistä matkailua ja toisaalta näemme siinä sitten myös liiketoimintamahdollisuuden. Pyrimme vähähiilisyyteen mahdollisuuksien mukaan liiketoiminnassa ja ostamaan esimerkiksi uusiutuvaa sähköä. Tosiaan sähkökelkka mahdollistaa luonnosta nauttimisen ilman melua ja päästöjä, toisin kuin polttomoottorikelkalla. Esimerkiksi jos vertaa tuota päästöjä sitten polttomoottorikelkkaan, polttiskelkassa on tyypillisesti noin 2 kertaa suuremmat päästöt kuin tavallisessa henkilöautossa, ja sähkökelkalla näitä päästöjä ei sitten synny. Olemme tosiaan niin kuin panostaneet merkittävästi tuotekehitykseen, ja tähän mennessä on valmistettu yli 30 sähkökelkkaa kaupalliseen toimintaan valitulle yhteistyökumppaneille. Ja nyt tämän kevään aikana tullaan sitten lanseeraamaan vielä uusi sähkökelkkamalli. Lapissa ollaan hyvin aktiivisia ja tietoisia ilmastotyöhön liittyen ja toimenpiteitä tehdään. Ja toki matkailijat myös etsivät ja kysyvät erilaisia vähähiilisiä vaihtoehtoja, ja toisaalta me sitten osaltamme pyritään edistämään myös sitä toimintaa esimerkiksi tarjoamalla sähkömoottorikelkkasafareita.